rukoillaan vielä. Joo, kiitos taivaallinen Isä, että me voidaan luottamuksella lähestyä sinua, koska sinun lupauksesi on niin ihmeellinen, että sinä olet läsnä meidän kanssamme, kun 200 useampia kokoontuu sinun nimessäsi, niin sinä olet tässä meidän keskellään. Ja me rukoillaan, Herra, että sana saisi koskettaa meitä ja saisi itää meissä ja saisi kasvua meissä aikaiseksi, koska kasvu ei saa mikään muu kuin sinun pyhän henkesi vaikutus. Kun me avataan sydämemme ja otetaan vastaan sana, niin silloin me voidaan saada kasvua aikaiseksi ja sinun suuruutesi ja armosi ja ihmeelliset teot saisi tulla näkyviin sitten meissä ja meidän kautta niin sinun kunniaksi ja kirkkaudeksi. Mä nähdään niin, että itsekin vaisi julistaisi sellaista, mitä olet sydämelle laskenut ja saisi olla rakentamassa meitä ja saisi olla sitten kirkastamassa sinun nimeäsi, Jeesus, sinun suurta nimeäsi. Aamen. Luen teille Mooseksen kirjasta tällaisen kohdan. Sillä ei ole turha se sana, joka ei koskisi teitä, vaan siinä on teidän elämänne ja sen sanan varassa te elätte. Siis ei ole turha se sana, vaan siinä on teidän elämänne ja sen varassa te elätte. Nähtiin tässä yhtä ystävää päivä ennen kuin lähdettiin Ruotsiin. Jumala halusi voimallisesti hänelle kertoa, että hän on elävä ja voimallinen. Ja sitten juteltiin niitä näitä ja todistettiin Karin kanssa, oltiin lounalla hänen kanssa. Ja tuli sitten avioliitosta jotain puhetta ja hän sanoi tällä tavalla, että tuli tehtyä sitten sopimus niin kuin rouvan kanssa silloin, kun menin naimisiin, että rouva hoitaa ne pienet asiat ja hän hoitaa ne suuret asiat. Mutta kun ei niitä suuria asioita koskaan tullut. Ja mä ajattelin, että mitenhän meidän laitaan sitten Jumalan kanssa, että hoidetaanko me sitten kanssa kaikkia asioita. Niitä suuria asioita ei koskaan tule, mitä Jumala saisi hoitaa, kun hän haluaisi hoitaa ihan kaikki asiat. Ja hän haluaisi synnyttää meissä uskoa. Hän haluaisi synnyttää meissä uskoa Jeesukseen ja siihen voimavaraan, mikä on Jeesuksessa eikä meissä. Me lähdettiin silloin tänne ajelleen, niin mä pakkasin edellisenä päivänä Lydia oli mun kanssa työhuoneessa, tämmönen 4-vuotias tyttö, joka mulla on. Ja mulla on siellä seinällä Lauri Räikkeen tämmönen ristin työ. Ja mä pakkailin siinä jotain, niin sitten hän sanoi, että isi, ja näytti sitten sitä työtä ja sanoi, että tuo risti kertoo siitä, että Jeesus rakastaa meitä ja asuu meidän sydämissä. 4-vuotias. Mä ajattelin, että millaisia teologiakouluja tästä täytyy käydä, että toi tulisi niin kuin opiksi meidän sydämeemme. Että siitä tulisi totta, niin kuin hän sanoi sen ihan aidosti, että isi tuo kertoo tästä. Eilen puhuttiin kärpästen imuroimisesta, kun mä imuroin tuolla sitä rappusia, siellä oli 10 000 kärpäsiä. Niin mitäs tänään tehdään? Eilen imuroitiin kärpäsiä. Tänään imuroidaan kans kärpäsiä. Kyllä, ja onneksi sen evankeliumin esimerkki, se 13. luku, missä Jeesus jätti sen ehtoollisen yhteydessä sen viimeisen esimerkkinsä, kun hän pesi niitä jalkoja, niin ei ne imuroimisella ne katoa hetkeksi. Ei se meidän niin kuin likaisuutemme ja ne kärpäset, niin ei ne meidän elämästä katoa niin kuin ainaisiksi, kun me lyödään ne sinne pussiin, kerran imuroidaan hyvän näköistä. Kyllä meidän täytyy suostua siihen, että Jeesus saa joka päivä saa pestä meidän jalkamme ja me ollaan sitten puhtaita. Ei tarvitse enää pestä päätä eikä muualta, kun hän pesee sitten jalat joka päivä. Saadaan olla sen jälkeen vapaita kulkemaan, vapaita elämään hänessä. Roomalaiskirjassa sanotaan tällä tavalla, että sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Siis kaikki, ihan kaikki. Kaikki on kirjoitettu meille opiksi.
Että me saadaan myös lohdutus ja toivo ja kärsivällisyys. Ajatelkaa. Koko elämä on Raamatussa. Kaikki se elämä, mitä me ammennetaan Jumalan suunnitelmia, niin löytyy Raamatusta meille. Ei ole mitään vaihtoehtoa. Se on se elämä. Ei sen ulkopuolella ole mitään elämää. Ja se on se taistelu niiden kärpästen kanssa joka päivä. Me oltiin lenkillä aamulla ja tuossa oli sitten Punde levittänyt lannotetta pellolesta ihan aitoa. Ja sitten se oli jäänyt raktorilla sieltä meidän lenkkipolun niin kuin läpi pois. Niin me jouduttiin joka askel katsoa aamulla aika tarkkaan, että mihin me astutaan, ettei se tarttu meihin. Koska jos se tarttuu meidän jalkoihin, niin mitä tulee mukana? No niitä kärpäsiä. No niin se on. Me täytyy katsella niitä askeleita. Me täytyy sen Jeesuksen valon, sen sanan valon antaa loistaa sitä polkua, mitä me kuljetaan. Se on kyllä ihmeellistä, miten omasta elämästä ja niin kuin hakee ja ammentaa itsestään usein, vaikka paljon puhuu näistä asioista, niin mä niin kuin törmään siihen, että mä haen itsestäni niitä asioita, joita ei löydy kuin Jeesuksesta. Sitä elävää elämää. Et kaikki, mitä mä yritän hakea itsestäni loppuviimeksi, niin se on vaan esteenä sille elämälle, joka voi meissä olla parhaimmillaan Jeesus Kristus meissä. Ja se vaikutus, mitä sitten hän saa aikaiseksi. Ja tässä kun on kuljettu nyt joidenkin ihmisten kanssa, joilla on sitten erilaisia addiktioita, en mä voi sanoa, että huumejuttuja, mutta jotain muutakin, niin tulee joskus kyllästyminen, kun näkee sen saman tyypin, kun se on langennut. Et eikö tähän, mä joskus sanoin yhdessä kokouksessa, kun oli semmoinen poika, niin mä olin vihainen Jumalalle ja sanoin, että eikö koskaan tule muutosta, että eikö niin voisi nyt tapahtua semmoinen ihme, että kun nyt rukoillaan sen puolesta, niin se kerta kaikkiaan jää kaikki pois. Tässä kävi tämän pojan kanssa sillä tavalla, että sitten maanantaina, kun mä menin Raamattupiiriä vetämään, niin hän odotti jo siellä Raamattupiirissä sitten se viikonlopun jälkeen. Se oli valtava lohdutus nähdä, mutta useimmiten käy niin, että ei se tapahdu useinkaan ihan kokonaan heti, se irrottaminen tai irrotus. Mutta se on tapahtunut, jos se on tapahtunut aidosti sydämessä, niin sen prosessin kautta siinä seuraa hyvää. Koska kaikki, mitä me ja Jumala voi saada muutoksia aikaiseksi, niin se alkaa sydämestä. Ja siitä muutoksesta, joka siellä tapahtuu, niin kyllä se ulkona sitten seuraa, mutta mehän ihmisenä arvioidaan niin kuin lihan ja järjen perusteella toinen toisiamme. Ja se on huono homma, kun meidän pitäisi niin kuin hengessä ja armosta ja rakkaudessa tukea toinen toisiamme. Ja joidenkin asioiden tunnustaminen on äärettömän vaikeaa. Meillä on ollut se etu tuon Karinassa, kun me ollaan kuljettu, että me ollaan niin kuin naimisissa, niin kuin tiedätte, oltu 5,5 vuotta. Ja me ollaan niin lähekkäin, että jopa sängyt on samoja, missä me nukutaan niin kuin vierekkäin, niin kuin aviopari jossain, kun ollaan kotimajoituksissa. Niin me ollaan niin kuin aika lähelle päästy niitä asioita, mitä varmaan Pirkkokin katsoo Karissa, niin minäkin olen katsonut. Pari nyt on hammasarjassa vähän eri tavalla. Ja ne tulee niin tutuksi ne jutut. Ja sitten kun tulee tutuksi, me totutaan joihinkin asioihin ja Jumala rupeaa puhumaan jostain asioista, niin kohdata siinä kohtaa sitten se kaveri, joka jotkut asiat on vähän niin kuin jo tökkääkin, niin että kuule, voitaisiko me rukoilla tämmöistä asiaa, että on pieni ongelma. Eikä ne ole helppoja. Mutta näin kun on toimittu, niin silloin on Jumala aina tehnyt suuria. Ja kyllä te Ruotsin kierroksilla, jotka olette olleet meitä kuuntelemassa, niin monta kertaa on ollut niin, että just ennen niitä kokouksia tai matkalla tai jotain Jumala on tehnyt jotain sellaista, mistä sitten jompikumpi tai molemmat on todistanut. Koska ne on niitä Jumalan eläviä hetkiä. Eikä niitä tule koskaan, jos ei Jumalan sana pääse vaikuttamaan meidän elämäämme. Et sä koskaan pääse elämään niitä pyhiä hetkiä ja elämään sitä, että se on totta, että Jumala johdattaa ja haluaa antaa meille oikeasti elämän hänen yhteydessään. Johannes 17.3 sanoo, mutta tämä on iankaikkinen elämä, että he tuntevat sinut, joka yksin olet totinen Jumala, ja hänen, jonka sinä olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Jotka tuntevat, jotka siis
ihan niin kuin ystävä tunnetaan. Kyllä se on vaikea oppia tuntea, jos me ei ihan aidosti vietetä aikaa ja olla kiinnostuneita. Me voidaan vähän aikaa kuunnella. Niin kuin täälläkin mä ajattelen, että kohtaa joskus ihmisiä liian kiireellä, että täytyisi aina pysähtyä kuuntelemaan. Se on suuri asia, jos me kuunnellaan toinen toisiamme. Monta kertaa sielunhoitotilanne, että kaikki on oikeastaan vaan kuuntelemista. Toki Jumala nostaa jotain ohjeita ja muuta, mutta pääasiassa korvista on silloin kysymys. Ja tämä on sama asia Jumalan suhteen. Sä et koskaan näe, etkä opi näkemään, jos et sä opit kuulemaan. Et ikinä, susta ei voi tulla näkevää ennen kuin sä opit kuulemaan, koska se tulee se usko kuulemisen kautta, Jumalan sanan kautta, jonka täytyy sisäisesti tulla meihin. Meidän täytyy ottaa vastaan se, sen kuulun kautta, joka meillä on annettu. Mutta jos me vaan katsotaan omilla silmillämme ja yritetään mennä niihin asioihin, niin huonosti käy. Sen täytyy tulla ja sitten sisäistyä meihin. Ja mihin se liittyy? Meidän täytyisi suostua Jumalan arvioitavaksi, voisi sanoa, mutta Raamattu sanoo tuomio. Se on hulluutta sanoa niin kuin suomen kielen sana tuomio, koska se tuntuu ankaralta tai se tuntuu pahalta, mutta se on tuomio kaikille sille, joka estää sen elävän elämän ja yhteyden hänen kanssaan. Ja se on valtavaa armoa ja rakkautta. Ja se on suurinta, kun sen oppii tajumaan, että tästä on kysymys. Se on ihan ihmeellistä. Ja siinä on sisäinen ja ulkoinen tuomio. No mitä ne sitten tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Jumalan rikkaudet pääsis vaikuttamaan suhun, kun me annetaan Pyhän Hengen osoittaa niitä asioita, niin silloin meistä katoo itsesääli ja itsekkyys ja ylpeys, joka meissä on niin vahvana kaikissa. Mutta ei ilman sitä. Se tulee aina esille. Ja aina kun sä rakennat itseäsi ja siihen omaa ajatteluus, niin aina käy huonosti. Ja sitä ei usko ennen kuin oikeasti sen niin kuin päättäväisesti ajattelee, että minä haluan tätä. Auta mua. Se on päätös. Ja se on semmoinen ihan oikeasti sellainen, että ei Jumala pakota meitä. Se on kohdattava, että hän sanoo hänelle, että kyllä. Meillä on Karikassa ollut semmoinen opetus kanssa, että kun on joku hankala asia, niin Jumala on opettanut nimeä se. Anna sille nimi. Anna sille synnillekin nimi. Niin se on helpompi tuoda esiin. Ettei jotenkin sillä lailla kiertoteitse vähän, että mulla on vähän tämmöisiä juttuja. Vaan sanoit, että hei, mulla on tämmöinen asia, mä oon tässä kiinni. Ja nimeä sen ja sanoo, tunnustaa sen syntinä. Siinä on vielä sen, että sen tunnustaa syntinä. Sitten siitä vapautuu. Ja silloin Jumalan rikkaudet pääsee niiden itsekyydestä ja ympäristöstä johtuvien asioiden tilalle. Ja se on semmoinen kummallinen väärinymmärrys, että me ajatellaan, että meillä olisi jotain oikeuksia itseemme. Ei meillä ole mitään oikeuksia. Jumalan lapsina. Se sana tarkoittaa oikeudessa orjaa. Se on ihan konkreettisesti tarkoittaa sitä. Että sä oot ilman oikeuksia, mutta sun rikkaudet ja identiteetti ja aarteet on kätketty kaikki Kristukseen. Ja silloin sulla on valtavat mahdollisuudet. Mä ajattelin tuossa, kun Kenneth näytti niitä, Jannakin puhui niistä nuolista, mitkä oli sieltä Pietarista. Ja on aloitettu työtä jo tietysti Israelissa. Jumala valmistaa sitä tietä. Sitä tietä sille eksodukselle. Niin mun tuli se Hiskian tunneli mieleen, kun ne rupes rakentaa sitä kahdesta päästä maan alle 20 metriä. Molemmista päistä samanaikaisesti. Se opas sanoi, että sitä ei oikein ymmärretä, että miten ne on mahdollista, että ne kohtas toisensa siellä kalliolla. Niin kuin, että miten se, että se on aika huikea juttu. Ja se on varsinkin, kun sä kävelet sen läpi, niin sä ymmärrät, että tämä ei ole mikään ihan pikkujuttu. Että jos sinun 5 metriä harhassa mennään, niin siinä on vähän hakkaamista. Ja niillä välineillä siihen aikaan. Että Jumala valmistaa nyt tietä kahdesta päästä. Ajatelkaa, missä me saadaan olla mukana. Että Jeesus auttaa meitä, niin kuin se tarvii meitä.
ja haluaa, että me oltaisiin mukana sen tien rakentamisessa. Et minkämoisia näköaloja me ollaan nyt saatu ja miten ihmeellistä opastusta siitä, että Jumala rakastaa ja sillä on suunnitelma tällekin työlle. Tämä oli tämä, niin kuin mä edestään sanoinkin, että tämä alkoi tämä Israelin viikonloppu ja meidän matka Israeliin siitä, että me tunnustettiin Karin kanssa Jumalalle, että me ajateltiin itse, että ei meillä ole mahdollista lähteä Israeliin. Rahallisesti ajateltiin ensiksi, että ei ole mahdollisuuksia. Ne on sellaiset, mikä tulee järjen kautta mieleen. Eikä oteta uskossa sitä ajatusta, että sinne tulisi mennä ja ajatella, että kyllä ne rahatkin sitten tulee. Me pyydettiin sitä anteeksi, niin saman tien tuli viesti, että teidän matkanne on maksettu, jos te lähdette. Mutta sen kautta, että me kohdattiin Jumalan mahdollisuudet, eikä niin kuin oltu kiinni itsessämme. Se on myöskin ylpeyttä se epäusko. Koska silloin me katsotaan omia mahdollisuuksia, eikä Jumalan mahdollisuuksia. Ja siitä täytyisi päästä eroon. Se ei auta, jos kaikki on pelkkää ulkoista tietoa ja silloin se ei ole sisäistynyt, se ei ole hyvä. Sanan kautta me pysytään pelastuksessa ja opitaan tuntemaan Jumalaa. Sana synnyttää sitä tervettä Jumalan tuntemista ja oppia ja ymmärrystä. Ei mikään muu. On pahempi asia johtaa harhaan opetuksellisesti seurakuntaa, kun tappaa jonkun. On suurempi asia, koska siinä puhutaan ikuisuudesta. Ei se, jos Jumalan lapsi tapetaan, niin eihän se, no hän pääsee sitten isän kotiin. Mutta jos hänet johdatetaan harhaan ja irti Jeesuksesta, niin iankaikkiseen kuolemaan. Ja sen takia meidän täytyy olla niin tarkkoja siitä tänä päivänä, että me kuullaan se hyvän päivänen ääni. Ja me kuullaan se kokonainen Jumalan sana. Ja mekin kuunneltiin, kun me saatiin Kennetistä vinkki, niin Karin kanssa hänen opetuksiansa. Ei me voida tänne kutsua ketä vaan. Eikä me haluta kutsua. Tänä päivänä on oikeasti paljon semmoisia, joita tunnustetaan niin kuin semmoisena, että ihmiset seuraa niitä. Mutta niissä on paljon sellaista, joka herättää kysymysmerkkejä. Ja paljon oli meidänkin kysymysmerkkejä, koska hän on helluntaipastori. Ja niin edespäin. Ihan totta. Ja kuitenkin meidän täytyisi nähdä, että meillä on yhteistä Jumalan sana. Ja jos hän on siinä kiinni, niin aamen ja halleluja. Eikä nämä ole niin kuin turhia nämä tapaamiset. Että näistä seuraa aina jotain. Mitä seuraa? Nämä silloin väliin. Jumala sen tietää ja ne sitten seuraa, mitä seuraa. Mutta varmasti seuraa. Jos ei muuta, niin sillä on joku vaikutus meidän puoleen toisin. Me saadaan jotain sellaista, jolla Jumala rakentaa sitä tietä ja sitä yhteyttä. Vaikka ei koskaan enää edes nähtäisi, niin sieltä Jumala vaikuttaa kuitenkin. Ja joskus saattaa pyhänkin muistuttaa, että rukoilla nyt on Kennetinkin puolesta, että sillä on vähän autoilla sinne ongelmia. Jotain muuta. Mitä Jeesus sanoi Emmauksen tien kulkijoille? Se korotti sanaa, yhtä sanaa tai kahta. Voi teitä. Voi teitä. Siis niin rakkaudellisesti, että voi teitä. Voi että, kun te omistasitte kirjoitukset. Ja ne, mitä on kirjoitettu hänestä profeetoista alkaen. Että voi teitä. Kävelee rinnalla ja toiset on niin kuin ihmeessä, että eikö se ollutkaan se profeetta. Hän sanoi heille, oi te ymmärtämättömät ja hitaat sydämeltä uskomaan kaikkea sitä, mitä profeetat ovat puhuneet. Eikö Kristuksen pitänyt tätä kärsimään ja sitten menemään kirkkauteensa? Ja hän alkoi Mooseksesta, ajatelkaa, niin kuin mekin ollaan puhuttu täällä ihan näistä isistä, ja kaikista profeetoista ja selitti heille, mitä hänestä oli kaikissa kirjoituksissa sanottu. Siis Jeesuksesta. Hän on se koko kirjoitukset. Hän on kaikki se. Ja se on joka ikinen asia ja se suunnitelma, mitä me kuultiin, pelastussuunnitelma, mikä Jumalalla on, niin se on kokonainen paketti. Ja siihen liittyy myös tämä Israel-asia ja kaikki.
Mutta kun on paljon opetusta, että vain Uusi testamentti tai jopa Jeesuksen sana, tai se riittää, kun sä luet kerran viikossa päivän tunnussanan tai jotain muuta. Mä sanon, että täyttää hölynpölyä. Jos me ei vietetä aikaa Jumalan sanan kanssa, ja jos sä et ole siitä aidosti kiinnostunut, niin kauheeta. Silloin pitää pyytää sitä ja rukoilla, että Jumala antaa sen halun ja sytyttää Jumalan sanaa sen kiinnostuksen. Ja siinä käy niin, kun sä rupeat siitä kiinnostumaan, että siitä kiinnostus, se ruokaa halut, sitä tulee lisää, koska sä näet, että Jumala oikeasti puhuu sanan kautta ja johdattaa joka ikinen päivä. Mulla oli tosi suuri löytö se itselleni se ymmärrys, että mä luen sanaa, että mitä tänään? Että mitä sulla on, miten meillä on niin kuin tänään edessä, tai miten, mitä sä puhut tänään? Et kun mä yritin jossain vaiheessa, ja yliopistolla joutuu opettelemaan niin kuin asioita ja olen tenteissä ja kaikkea, ja mä niin kuin, olen purunnutkin Jumala, kun mä olen lukenut tosi paljon sanaa ja yrittänyt opiskella, ja mä olen oppinut sitä omasta mielestä niin kuin huonosti ulkoa, sillä tavalla, kun mä haluaisin. Ja sit mä olen niin kuin saanut semmoisen käsityksen, että mun täytyy joka päivä elää hänen kanssaan, että se on elämän yhteyden ylläpitämistä sen sanan kautta, ja se sana ruokkii sen elämän mulle päivittäin. Ei se ole sitä, että mä opettelen paljon asioita, ja toki täytyy jotain asioita opetella, mutta nekin on ihan hyviä, mutta paljon tärkeämpää on se, että mä joka päivä, mä joudun menemään hänen eteensä ja toistamaan samoja asioita. Ihan samoja Raamatun lauseet, jotka niin kuin periaatteessa saa ulkoa ja niistä saamaan sitä lohdutusta ja elävää elämää. Että tämä on minullekin. Tämä on minua varten. Että ei vaan kaveria varten. Mehän on helppo nähdä täälläkin ihmisiä, että no totahan toinen Jumala käyttää ja puhuu tolle ja sillä on mahtavat jutut. Ja sitten ajatellaan, että se ei niin kuin koske meitä. Mutta me aloitettiin siitä, että ettei se sana mukaan koski. Siinä on meidän elämä. Ei siinä erotella mitään nimiä, että Kenne tai Kari tai Anna tai... Ei siellä ole mitään semmoista. Se koskee sua ihan samalla tavalla. Mikä meidän tehtävä on ja kutsu, niin sehän on sitten vaan ihan sama. Koska Jumala ei kato ihmiseen eikä henkilöä. Kaikki ollaan samanarvoisia. Ja se on riemullinen suuri asia. Ja Jumala kyllä sitten opettaa niitä, joita se käyttää enemmän. Niin melkein mä sanoisin, että jos tuossa on semmoisia Jumalan opetuslapsia, jotka on seurannut häntä 20 vuotta, niin ne mieluummin tänä päivänä menee tuonne vähän taakse sivuun, ettei tarvitsisi osallistua ihan niin Jumalan suunnitelmaan, koska se sisältää myös painoja aina. Se sisältää muutakin. Ei se ole sitä, jos joku on käytössä ja pysynyt pitkään, niin siellä on taustalla paljon asioita, jotka on sen kölin painoa, niin kuin Lehtisen Kalevi aina sanoi, jos purjeita lisätään, niin kölipainoakin lisätään. Joo. Se on ihan varmaa. Ei voida muuten. Mä tuossa tänä aamuna, kun me oltiin aamu lenkillä Karin kanssa, mä aina rukoilla, joka ikisen teidän nimi aina mainitaan ja rukoilla, joka ikisen puolesta erityisesti. Ja sitten jos Jumala pysäyttää jonkun puolesta enemmän rukoilla, niin sitten muistetaan sitä asiaa. Tai jos edellisenä päivänä on tapahtunut joku erityinen juttu, niin me kannetaan sitä erityisesti sen aamulenkin aikana. Ja meille tuli vahvasti semmoinen aamu, että voi entä kun Jumala haluaisi laskea tänne vielä enemmän. Meille tuli ihan oikeasti, että se haluaisi antaa niin kuin paljon enemmän, kun se ei tule lihalle. Ja kun me ei ylpistyttäisi siitä, eikä nostettaisi omaa päätämme, vaan Kristusta. Ja hän haluaisi antaa armolahjojen kirjon toimimaan täällä ihan kokonaan. Ei se ole Jumalasta kiinni, se on siitä kiinni, että annetaanko me koko elämämme, koko sydämisesti 100% hänen käyttöönsä. Ja se tarkoittaa silloin orjuutta ja luopumista siitä, mitä maailma tarjoaa. Se on erottautumista, se on pyhittymistä, se on uutishedelmien antamista. Se on kaikkea, sitä ei ollut perin ollut. Heidät valittiin, se kansa valittiin Jumalan esimerkiksi käyttöön muille kansoille ja kaikki se soopa tuhottiin edeltä. Ja Jumala on valinnut sinut pyhäksi seuraamaan, erottautumaan. Ja se pitäisi tapahtua riemulla ja ilolla, kun me nähdään, että noihin juttuihin mun ei kannata mennä mukaan, koska ne sitoo ja kietoo ja mun himoni herää niiden kautta. Jos pelikone mua himottaa, niin täytyy kiertää kaukaa.
ja semmoisia asioita. Jumala osoittaa niitä. Ja ne on hurjan hienoja asioita, ne on suuria asioita silloin, kun niitä tulee ja osoitetaan meille. Se on niin kuin valtavinta Jumalan rakkautta ja armoa. Eli yksinkertaisesti sanottuna se usko täytyy sitoa Jumalan sana eli Jeesukseen, koska se on hänen uskohansa. Hän on ollut uskollinen. Se on hänen työtänsä. Ja se samalla pitäisi tuottaa sen levon. Se on kiinnitettynä kaikki hänen eikä mitään meihin. Ei yhtikäs mitään niin kuin itsestä. Saa mennä kaikki häneltä. Niin se tuo levon, levosta käsin. Niin kuin se Hannu sanoi, joka tulee nyt muuten tänne vanha painiin, niin sanoi, että parhaat heitot lähtee levosta käsin. Mm-hmm. Ei semmoinen vastustaa mitään, joka tulee jäykkänä ja puristaa lihakset. Sä tiedät, mikä sieltä tulee, mutta kun tulee joku... Oho. Niin. Et Jumala levosta käsin vastaanottaa koko elämän Jumalalta ja katsoa, mitä tänään tulee. Me oltiin silloin... Niin siis koska me lähdettiin torstai-aamuna, me oltiin keskiviikkona Helsingissä Karin kanssa. Ja mä kerron teille esimerkin siitä, mitä Jumala johdattaa. Me oltiin tiistaina puhumassa Keskiporin kirkossa. Ja me lähdettiin sieltä joskus 9 aikaa ja me oltiin siinä pihalla. Ja mulla oli jo suunnitelma mennä Helsinkiin. Me oltiin siinä pihalla sitten vaan ja mä kysyin Karilta niin, että Pirkkokin oli siinä. Niin, että sulta ajatella aika paljon töitä, kun me ollaan lähes Ruotsiin, että sä Helsinki mukas lähtis huomenna. Niin Kari sanoi, että ei hänellä ole mitään. Ei hänellä ole yhtään mitään, kyllähän lähtee. Mä ajattelin, että jaa. Ja sitten lähdettiin, hän oli 6 mun pihassa ja me lähdettiin sitten Helsinkiin. No mitä me tehtiin? Me heitettiin Matias Ryttylää kouluun. Ja me oltiin siellä sitten aamuhartaudessa viettämässä ehtoollista ja niin edespäin. Meillä oli siinä jotain tapaamisia. Me mentiin siitä muutama 100 metriä Soini Olkkosen luo, joka on täällä ollut myöskin työssä aikanaan. Ja oli sitten Papu Uudelkin, ja mentiin sinne. Saat olla hänen luonaan rukoilemassa, ja hänen tyttösäkin oli siellä Amerikasta tullut ja niin edespäin. Meillä oli valtava rukoushetki sieltä. Me lähdettiin mun isän luo sairaalaan siitä. Ja saatiin pitää rukoushetki mun isän luona, joka on niin kuin käytännössä, hän on saanut aivohalvauksen, niin sanaa ja rukousta. Ja hänet oli laitettu semmoiseen huoneeseen, missä oli toinen, hän on aikaisemmin ollut yksityishuoneessa. Ja sitten me kysyttiin sieltä naapurin kaverit, että sillä oli semmoinen särmi siinä, että sopiiko, että me lauletaan virsiä ja pidetään tämmöinen. Niin hän sanoi, että juu, sopii. Hän oli vähän niin hankala puhua tai sillä tavalla. No niin, me sitten pidettiin hartaushetki ja sitten niin kuin pyysin isää tunnustamaan uskonsa ja kaikenlaista. Ja sitten se uskon tunnustuksen jälkeen, niin sieltä kuului aamen sieltä särmiltä. Me mentiin siihen Karin kanssa. Ja sitten kysyttiin, että oletko se Jumalan lapsi? Että onko sulla Jeesus sydämessä? Onko sulla asiat Jumalan kanssa kunnossa? Hän sanoi, että kyllä. Ja me saatiin siunata hänet siinä sitten vielä. Jotenkin valtava tilanne. Me lähdettiin siitä mun kaverin luo lounaalle. Ja oli niin huikea lounastilaisuus hänen kanssaan. Oikein mun läheinen rallikaveri ajettu ralliin. Ja meillä on hänen kanssa vielä yhteisiä asioita muutakin. Ja sitten siitä lähdettiin mun uskon isäni luo. Kirkkonumella. Mä soitin hänelle, että joo, että sopiiko me tultaisiin käymään. Ja mitä mä en ole sopinut etukäteen. Ja sitten hän sanoi, että hän on naapurissa syömässä, että ei ihan vielä tulko, että hän on tunnin päästä kotona. Mä sitten ok, niin sitten se huusi se emäntä, se naapuriemäntä, mä kuulin puhelimeen se huusi, että ei pyydä tänne meille. Että tulkaa tänne. No mä ajattelin sinne, mä olin heilläkin joskus käynyt, mä asuttu siinä kylässä ja siellä saatiin kertoa Israelin matkat ja kaikki. Ja siihen liittyy, viitti sanoa, kun tämä video on enempää, mutta hieno tilanne. No sen jälkeen mä olin soittanut yhdelle kaverilleni, joka ajaa kuorma-autoon siinä tuonne MSV-kaatopaikalle tämmöistä kivimursketta sinne, tehdään iso eteläveden puhdistamo. Niin mä soitin hänelle, että nyt me ollaan vapaana. Niin hän sanoi, että kuule, että just alkaa tauko ajamisesta, tänne pitää tunnin. Tämmöinen tauko, niin se ajaa määrätön näin vaan kuorma-autoon ja sitten jatkaa. Että hän menee tuonne ST1:lle ja mä ajattelin ST1:lle ja pidettiin siellä ja annettiin hänelle raamattuja ja sinulle kirjat ja sitten kotiin. Ja mä en laskenut kuinka tapaamista, mutta no miksi mä kerron? Tai sen takia, että
Jumala kuljettaa, kun me rukoillaan, ja me ollaan sanassa kiinni, ja ilmoittaudutaan hommiin. Ei me oltu mitään. Mä kysyin Karelialla 9, että lähdetkö Helsinkiin mukaan Suomeen. No ei hänellä ole mitään lähteä. Siinä sitten oltiin, kun oltiin 7:30 mun pihassa takas kotona, niin mietittiin, että kyllä Jumala on suuri. Kuinka paljon Jumala tekee. Ei me voitaisiin saada mitään tuollaista aikaiseksi. Ei mitään. Ja sen takia mä rohkaisen teitä ihan oikeasti kiinnittymään Jumalan sanaan. Ja meillä oli samanlaisia tilanteita, oli tuo Israelissa niin kuin tänään tuo Jumalan sanan kautta, niin viimeisenä, eli siellä oli sama systeemi meillä, että kokoonnuttiin aamulla vapaaehtoisten kanssa. Jos lähdettiin 6 bussilla, niin 5 oltiin lukemassa Jumalan sanaa ja rukoilemassa. Ja eihän sinne 18 tullut, meitä oli keskimäärin 5-7, niin kuin aamuisin. Niin viimeisenä aamuna, ja yleensäkin joka aamu, Jumala puhuu aina niistä sanankin paikoista, niitä vaan, Anna oli niin tarkkaan suunnitelussa, kun meillä oli retki, että mennään tänään tonne, niin nyt luetaan tää kohta. No ei, me luettiin suoraan sen Danielon ohjelman mukaan. Niin viimeisenä aamuna, niin Jumala ilmestyi meille niin mahtavasti sanansa kautta, me oltiin ihan, me hiljennettiin. Siinä oli kaikki niitä paikkoja, missä me käytiin ja siihen liittyi niin kuin suuria juttuja. Ja vielä psalmi oli se psalmi, että meillä on mielessään pyhät matkat. Niin kyllä, niin, ja kyllä, kyllä Jumala on ihmeellinen. Ja kun mä ajatellaan, että se sana jotenkin on raamattu, mustakantinen risti siinä, että tämä on nyt tämmöinen raamattu, että se on kiva, kun se on. Mä oon uskovainen, että se on tossa. Mutta siinä on sun elämässä. Siinä on sun elämässä. Siitä me aloitettiin. Ei ole mitään muuta elämää. Se on vain siinä. Ja tämä on se asia, mitä täytyy nyt terottaa, koska sanan lukeminen on jäänyt. On jäänyt todellakin. Tämä on osa mitä, jotka lukee ihan oikeasti ja se kyllä näkyy. Mutta kyllä täytyy itsekin innostua siitä ja sitten suorastaan aamulla aika päättäväisesti, niin kuin mä oon 2007 vuodesta, eli onko tämä nyt sitten 9 vai 10 vuosi, kun oon lukenut ton ohjelman mukaan, niin joskus joutuu aika aikaisin herää, että saa sen luettua. Että siinä menee se, ei nyt aina tuntiin mene, mutta suunnilleen, ennen kuin lähtee edes liikenteeseen. Ja se saa aikaiseksi, koska Jumala synnyttää sen sanan kautta muutosta. Ei meistä ei tule mitään, vaan sanan kautta. Se syntyy sanan kautta. Miten? Älä kysy. Lue. Näin se on. Ei me voida kyseenalaista ihmetellä Jumalan lupauksia. Ne on totta. Sä otat ne todesta ja syöt ne ja ihmettelee, että kyllä tapahtuu. Mä kirjoitin tämmöisen lauseen tänne, että emme voi rakentaa Jumalaa vertaiseksemme. Niin kuin, me muuten rakennetaan Jumalaa niin oman ymmärryksemme kautta. Ja se on huono asia. Se on pieni se piiri silloin. Mennään ulkopuolelle. Otetaan vastaan ylhäältä. Ja jotta sä voit täyttyä hengellä ja elää jatkuvasti pyhänkin täyteydessä, niin sun täytyy eka tyhjentyä. Se on käsky muodossa Efesolaiskirjeen 5.18. Täyttykää hengellä. Ja silloin sinä tyhjennyt. Mutta jos sinä olet täynnä, niin et sinä koskaan saa henkeä. Pyhän hengen täyteys on se toivomus, mihin Jumala tilaa, miten Jumala toivoo, että meille tässä koko ajan. Ja kuultaisiin hänen äänensä. Ja ymmärrettäisiin, mitä hän tarkoittaa. Se on hänen tahtonsa. Se on käsky. Ja moni kysyy silti, että mitä sä voit sanoa, että Jumala puhuu ja johdattaa. Sitä ei voi ymmärtää, niin kun se tulee todeksi omassa elämässä. Tämä oli semmoinen löytö, mikä mä kirjasin myös itselleni, tämä Urimi ja Tummimi, sanon sen vielä tässä teille. Koska vanhan testamentin, niin kun vaikka sitten innostutaan ehkä lukemaan, niin se keskittyy monta kertaa Uuteen testamenttiin, niin tämä Urimi ja Tummimi, joka on 3. Mooseksen kirjassa 8. luvussa, joka puhuu siitä ylipapin pukemisesta ja mitä hänellä on päällä. Se on semmoinen 10 × 10, semmoinen kukkaro, mikä hänellä oli, ja kysyttiin Jumalalta neuvoa. Ja siinä oli Jaakobin poikien nimet, ja sitä on varmaan paljon mietitty oikeasti, sitä arvaheittämistä ja sen semmoista kysymistä. Mutta
Tämä on aika mielenkiintoinen juttu. Alkukielessä, siis se on psalmissa 19.9 käytetään, on tämä kohta, mistä mä aamuinkin vähän viittasin tähän. Herran asetukset ovat oikeat, ne ilahduttavat sydämen, Herran käskyt ovat selkeät, ne valaisevat silmät. Niin psalmin laulaja käyttää tässä sanoja Urim ja Tummim, eli valot ja täydellisyys. Eli Jeesus Kristus. Ajatelkaa. Siis ylipappi puettiin jo Jeesuksen Kristukseen, että se on valot ja täydellisyys. Ja se ohjaus, mitä tultiin kysymään, se täytyy tulla sieltä. Ei ole mitään muuta ohjausta. Se on suuri juttu. Niin kuin me luettiin siitä, että kaikki todistaa hänestä. Jeesus itse sanoo, Mooseksesta alkaen, kaikki todistaa hänestä. Ja tämmöisiä löytöjä, kun tulee ja sitten miettii, niin ajattelee, että menee ihan sanattomaksi. Tähän liittyy vielä se ilmestyskirja 22.13. Minä olen alku ja loppu. Minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Ja näähän on se, alkaa se Urim sanalla alef ja sitten Tummim Tau. Ne on viimeinen, ensimmäinen ja viimeinen. Niin kuin Naakassakin. Niin ihmeellinen ja täydellinen on Jumalan sana. Ja siellä on vaikka kuinka paljon tämmöisiä asioita, jos me tutkitaan. Ja nykyään sä löydät paljon sit semmoista tietoa, ettei tarvi itse ymmärtää alkukieleä, ei sanota mitään, jos sä haluat, niin netistä löytyy vaikka mitä tukea sille lukemiselle, jos sä rupeat itse tutkimaan. Ja Jumala antaa niitä sille, joka janoaa ja sille, joka etsii. Tämän tunnin niin kuin peruspohja on se, että mä saisin vielä vaan, niin kuin mä nyt tietysti olen varmaan ennenkin rohkaissut teitä lukemaan, mutta mä koen tämän niin kuin koko ajan vaan voimakkaampana, että täytyy entistä enemmän kehottaa Raamatun ääreen toinen toisiamme. Ja mä oon tosi iloinen, että meitä oli tänäänkin niin valtava ryhmä tuolla aamulla. Ja niin kuin on ollut jo vuosia. Te tuutte aina aamuisin lukemaan. Ja ne on ollut aika siunattuja ne aamuhetket. Siellä on valtavasti Jumala avaa aina asioita. Se on totta, se on jännä se aamu. Se aamu on niin ihmeellinen, että se niin kuin siihen tyhjyyteen, mitä me ollaan, kun me herätään, niin Jumala haluaa pukea heti aamulla meidät. Se on tärkeä ymmärtää, että se on aamu on hurja semmoinen, sä täytät itsesi jollakin. Ja Jumala haluaa täyttää sanallaan meidät. Monta kertaa, jos iltaisin ottaa Raamatun käteen, niin kyllä se on hyvä unilääke. Niin, siihen nukahtaa sen. Se on kuitenkin... Toiset jaksaa tietysti tutkia iltaisinkin, ollaan mennyt yksilöllisiä, mutta noin periaatteessa, jos sä oot tehnyt muuta ja otat sanan käteen, niin kyllä se aamu on tärkeämpi. Valo tulee siis, niin kuin siellä tunnelliskin, niin Jeesuksesta, eli sanasta, jotka loistavat kirkkaasti ja antaa sydämellemme elämän. Se on ihmeellinen juttu. Tähän tuli aika paljon asioita, niin mä katson, että mä otan tähän nyt jonkun asian vielä, koska mun ajatus oli se, että no tähän liittyy sitten toinen osio kokonaan, kun me lähdetään sille tielle. Me ollaan kuultu siitä paljon ja mä en nyt sen takia ota tätä asiaa. Eli kärsimys. Hinnan maksaminen. Ja niin edespäin. Eli semmoinen opetus, että uskovan elämä on vaan niin kuin suklaasyöntiä ja hienoja hetkiä, niin se on täyttä puppua. Koska emme silloin voida kasvaa. Jos me suostutaan kärsimään kiitoksella, niin silloin me saadaan nähdä ihmeellisiä asioita. Koska Jumalan suunnitelma on hyvä ja hän ei kiusaa ketään. Mä luulen, että se on suurin niin kuin semmoinen ylistyksen aihe taivaassa, jos joku kiittää siinä kohtaa, kun hän on testissä, koettelemuksessa, kärsimyksessä, jolloin Jumala kasvattaa luottamusta itseensä ja suostuu siihen. Niin silloin taivaassa enkelit laulaa taputta. Se on vapaaehtoista. Siihen ei Jumala koskaan pakota.
mutta kysyy, suostutko. Ja se on rohkea rukous, jos sanoo, että tee mitä tahdot, että tässä olen. Me oltiin siellä siilossa, mistä Anna tuossa kertokin, ja sitten Anna pyysi mua jakamaan sitä Samuelista ja hänen kosit Hannasta, niin oli kyllä aikamoinen kokemus istua sillä paikalla tai seistä ja opettaa, missä on Samuel ja näinkin ollut, ja sanoa Herralle, että tässä olen. Mä sanoin siinä Jumalalle, niin kuin, että tässä olen, että haluan mitä tahansa. Ja sitä Jumala, sen Jumala haluaisi kuulla. Ja hän näkee sen, että tuleeko se niin kuin, että ihan oikeasti. Ja nyt tarvitaan niitä koko sydämisiä antautuneita tässä taistelussa. Mikä se tehtävä sitten onkaan. Silloin sä voit toimia palvelemalla lähimmäisiä. Kenneth kertoi todella hyvän esimerkin siitä, kun kaverille onnistunut maalamaan oikein viimeisen päälle autoon. Mä oon joskus kertonut, mä kerron sen teille uudestaan toisen esimerkin, joka liittyy meidän tähän joukkoon. Nyt tää ihminen ei ole täällä. Niin kun hän oli matkalla Israeliin ja sitten siinä vieressä istui ihminen, joka moitti häntä koko ajan. Koko ajan sätti ja moitti. Ja sun hiukset on mun puolella ja noja omalle puolelle ja hän ei pysty syömään ja koko ajan moitti. Ja sitten hän kysyi niin kuin Jumalalta, että onko hän niin, että huono ja tämmöinen, että tämä on niin kuin ihan ok, että tämä saa koko ajan mua. Se on semmoinen rukouksen ihminen, niin koko ajan mua sätti ja moitti. Niin Jumala vastasi hänelle, että ei, siitä ei ole kysymys, vaan siitä, että saako hän rakastaa sinua, tota hankalaa tyyppiä, sinun kauttasi. Ja kun oli lähestymässä Jerusalemia tai Tel Avivin kenttää, niin tämä oli sanonut tämä vierustuminen, että kuinka sä oot kestänyt mua koko matkan. Niin silloin hän sai vastata sille sen takia, koska Jumala kehotti rakastamaan ja se murtu se ihminen ja purkasi koko elämänsä ja niin edespäin. Ja se on se, jos et sä suostu ensiksi itse kasvamaan, niin sä et koskaan pääse Jumalan käyttöön palvelemaan niin kuin Jeesus pesi ne jalat. Meillä on jätetty esimerkki hänessä elää. Meillä on jätetty esimerkki hänessä elää. Ja me haetaan sitä esimerkkiä itsestämme. Ja hänessä on kaikki. Siis myöskin se esimerkki ja voima tehdä. Ja me voidaan rukoilla, että tapahtuuko sun tahto, se anna se voima siihen, että se tapahtuu. Ja se on se, mikä riittää. Se on se, mihin meidät on kutsuttu. Ja ne hankalimmat ihmiset, niin kuin me on täällä monta kertaa mietitty, niin ne on ne junavaunut sinne taivaaseen. Ne on ne parhaat kasvatusmetodit. Ei ole muuta. Ja kyllä me perheessä tiedetään, että jos rouva vaan päättää, on sovittu, että hän päättää niistä pienistä asioista niin isoista, ja koskaan ei tule niitä isoja. Niin kyllä se vaatii kärsivällisyyttä. Odottaa aika pitkä. Niin se on. Aina vaan odottaa suuria asioita. Se on pientä, että sulle ne on suuria kohtaa kuin. Mutta että me päästään Jumalan suureen suunnitelmaan, kun me suostutaan kärsimään, niin se on se riemu ja ilon aihe, milloin niin kuin Jaakobkin kehottaa. Ja sitten ruotsalaisessa käännössä sanotaan, että se pitäisi jubileerata. Eli siis pitäisi oikeasti, se tarkoittaa oikein tämä juhlimista, jos sä pääset kärsimään. Niin. Mutta ei se lihalle, että se järjellä voisi ottaa vastaan, että lihas, et mitenkään. Se on uskon asia. Siinä, että miten Jumala on. Ja hän jaksaa vetää meitä. Ja hän haluaisi antaa. Kyllä meillä on onneksi kärsivällinen kasvattaja ja luotetaan siihen, että hän vie työnsä päätökseen, niin kuin lupaa. Niin se on. Viimeinen lause on tällainen, että mä katsoin joitakin nimiä, jotka on sanonut sen tässä olen, kun se jäi mulle itselleni, niin sitten sydämelle kuoltiin siellä. Niin mä katsoin ihan muutaman vaan äkkiä, niitä on kuin paljon. Ketkä on sanonut Jumalalle, tässä olen. Ne on samanlaisia kuin sinä. Jumala on luonut sut niin kuin heidätkin.
Ja Jumalan ihmisiä on no, tietysti Mooses, Jaakob, Joosef, Jesaja, Ananias, Paavali, Ruoja, tietysti sama.